Tää tutkapuhelin tasku on näpparilla kiinni, aukeaa tosta ja se puhelin tulee hyvään kulmaan ja sua ei tarvitse käyttää käsiä ollenkaan ja sä näet ton puhelimen. Tähän tutkapuhelin taskuun niin ei haluttu laittaa kalvoa ollenkaan, eli jokainen voi hommata semmoset sään kestävät kuoret kuin haluaa, jos haluaa veden kestoa tälle tutkapuhelimelle. Mukana tulee tuommoista naraspuolista tarraa, mistä sä voit leikata sopivat palaset oman puhelimen kuoreen. Ja tää vastapuoli täällä on urostarra. Tää on tosi helppo laittaa paikalleen tänne koteloon ja sen saa tarvittaessa helposti pois. Ja tää pysyy hyvin tässä, kun tän laittaa kunnolla kiinni. Tää kotelo on tosi jämäkkä. Sä näet tilanteen koko ajan. Molemmat kädet voi olla aseella ja sä oot koko ajan valmiina toimimaan ja silti näet tilanteen.